silloin 90 vaseen. Tähän aikoinaan pois. Ja oikeeta lähtö. Vaseeta lähtö. Ja vähän oikeeta ja vasenta sitten vähän tiukempaa. Ja oikeeta siitä lähtö. Oikea. Tuolta lähtö sitten oikeeta ylös. Sieltä vasenta. Joo, en sitä 90 oikea tästä paalin takkaa. Ei pitäisi mulle näitä 90 tehdä. Vähän vasenta ja 90 oikea on tuossa. Ja siitä vasen. Ja tässähän ne viimeksi hävisi jarrut. Tuleekohan miten silimille? Mentti. Kokeillaan sitten tätä onko jarru. Otetaan varman päin. Sitä oikeeta lähtö. Onko tässä? Vähän oikeeta ja vasenta lähtee siitä sitten. Kolomio on sitten katoa, mahtuuko sieltä ohi. Mahtuu. Kohta tullut 90 vasen. Sitten vähän oikealle ensin ja sitten vasenta. Aika paljon meni oikealle ensin siitä sitten. Kilkasi kohta kitkeen. Nyt rauha. Niin. Nyt ei oo enää 90. Hyvä. Nyt pysytään tiellä lopu. Oikeeta lähtö. Siitä. Ai. Ei ollut pakko. Ja oikeeta lähtee tuolta puijan luota. Ja vähän oikeeta tuolta. Pitkää oikeeta vaan. Näin pitkä. Niin. Ja vasenta. Lisää vasenta. Ja taas vasenta. Ja sitten oikeat. Ja sieltä vasenta. Oikeeta lähtö. Ja päästä vasenta. Siitä ees päähän asti mennä. Ja oikeeta. Oikeeta lähtö.
ja sieltä vasenta. Maali ennakko ja maalin jälkeen oikeata. No joo, nythän se pelasi. Kyllähän tuo pelaa. Surkea homma, että meillä hajosi ykkösellä vaihelaatikko ja kytki ja nyt ne on kunnossa. Voi jankin ajaa yhtäkkiä.